Tämä on Sleyn Lappeenrannan Armon kallion iltahartaus. Tänään olemme viettäneet nuortemme kanssa valokuvauspäivää. Valokuvaus on mielenkiintoinen ja jännittävä harrastus. Te, jotka olette sukeltaneet tämän harrastuksen sisälle, olette jo ilahduttaneet varmasti monia ympärillänne olevia ihmisiä hienoilla kuvilla. Tänään saimme harrastukseemme vähän pitemmälle kuvauksessa edistyneen ystävämme opastusta. Vaikka moni hieno kuva voi nykyisillä hienoilla huippukameroilla ja huippukännyköillä onnistua aika helpostikin, niin mestarikuvaajaksi kehittyminen vaatii paljon aikaa ja harjoittelua. Siksi mekin kertasimme vähän vanhaa ja samalla sitten opiskelimme myös jotakin ihan uutta. Tämä iltahartaus sisältää vähän samalla tavalla jotakin hieman aiemmin kerrottua ikään kuin kertauksena, mutta myös jotakin ihan uutta. Muistatko vielä, missä kohdassa Raamatussa mainittiin ensimmäisen kerran sana kuva? Aivan oikein. Sehän oli ihan siellä alussa, missä Jumala loi ihmisen omaksi kuvaksensa. Mieheksi ja naiseksi hän heidät loi. Tämä oli hyvä juttu, sillä kaikki, minkä Jumala loi, oli aina hyvää. Ajattele, että meidät ihmiset luotiin Raamatun mukaan koko universumin luojan kuvaksi. Tämä taitaa olla kaikista paras ja hienoin kuva. Se voittaa varmasti minun aamulla ottamani kuvan varpusesta, vaikka kyllähän Jumala on luvannut pitää varpusistakin huolen. Ihminen on siis Raamatun mukaan Jumalan kuva, mutta tässä ei ollut vielä se koko tarina, kuten varmasti hyvin muistat. Raamattu jatkaa ihan pian sen luomiskertomuksen jälkeen siitä, miten ensimmäiset ihmiset Aadam ja Eeva lankeavat syntiin. Silloin hienolle kuvalle tapahtuu jotakin. Se menee eräällä tavalla rikki. Valokuvauksessakin voi joskus käydä niin, että kuva tärähtää tai sitten ylivalottuu tai alivalottuu. Silloin siitä ei enää välttämättä saa kovin hyvin selvää. Kuva voi olla jopa niin vaurioitunut, ettei sen kuvaamaa kohdetta voi enää edes oikein tunnistaa. Raamatun mukaan jotakin tällaista, tai oikeastaan vielä paljon surkeampaa, tapahtui ensimmäisten ihmisten syntiinlankeemuksen seurauksena. Me emme enää heijasta suuren Jumalan kuvaa sellaisella tavalla, että Jumalan voisi meitä katselemalla tunnistaa, ymmärtää hänet hyväksi ja rakastavaksi. Joskus aivan päinvastoin ihan meidän teoistamme näyttää. Vaikka me olemme Jumalan kuvina ikään kuin pahasti tärähtäneitä valokuvia, tämä ei ollut kuitenkaan vielä sen Raamatun suuren kertomuksen loppu. Nimittäin tämä kertomus jatkuu vielä paljon iloisemmissa merkeissä. Muistatko miten? Siinä ihan ensimmäisessä kohdassa Raamattua, jossa mainitaan sana kuva ensimmäisen kerran, on tavallaan jo eräänlainen vihje siitä hyvästä lopusta. Nimittäin tuo kuvaa tarkoittava sana on kreikan kielessä ikoni. Tämä on nyt se vinkki. Tiedät mahdollisesti, että ikonit ovat monissa kirkoissa olevia pyhiä kuvia. Mutta mikä on niiden ikonien tärkein kuvauskohde? Tänään puhuimme siitä, että kuvalla on hyvä olla aina joku kohde. Mikä mahtaa olla ikonien tärkein kuvauskohde? No aivan oikein. Ikonien tärkein kuvauskohde on Jeesus Kristus.
Raamattu siis kuvaa Jeesusta eräänlaiseksi uudeksi Jumalan kuvaksi. Kun ensimmäinen kuva, eli me ihmiset ikään kuin tärähdimme, eli lankesimme syntiin, Jumala antoi meille uuden kuvan omasta hyvyydestään Jeesuksessa Kristuksessa. Hyvä valokuva herättää kiinnostuksen. Hyvä valokuva synnyttää iloa ja suuria tunteita. Hyvä valokuva avaa silmämme näkemään kauneutta. Hyvä valokuva voi antaa vielä voimiakin. Jeesus Kristus, Jumalan poika ja rakastavan Jumalan kuva. Mitäs hän, tämä kuva saa meille aikaan, kun valokuvakin, onnistunut hyvä valokuva, voi saada niin monia asioita aikaan. Mitä Jeesus Kristus, Jumalan kuva, rakastavan Jumalan kuva, voi saada aikaan? Mitä Raamattu sanoo? Mutta me kaikki, jotka peittämättömin kasvoin katselemme Herran kirkkautta kuin kuvastimesta, muutumme saman kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Jeesus Kristus voi saada aikaan sen, että me muutumme tämän Jeesuksen Kristuksen kuvan kaltaisiksi kirkkaudesta kirkkauteen, niin kuin muuttaa Herra, joka on henki. Jeesus antaa uuden elämän. Jeesus vapahtaa synnin kahleista. Jeesus päästää meidät tuomiosta. Ja Jeesus on voittanut kuoleman vallan. Eikö ole jännittävää, että kun Raamatussa nyt puhutaan taas kuvasta, eli ikonista, niin tällä kertaa, tällä kuvalla, eli ikonilla, tarkoitetaankin Jeesusta. Vielä jännittävämpää on se, että kun me katselemme Jeesusta, eli syvennymme siihen, mitä hän on meidän puolestamme tehnyt, meissä tärähtänyt kuva laitetaan ikään kuin korjausprosessiin. Jeesuksen kuva ja Jumalan henki toimivat siis vähän kuin superhieno kuvankäsittelyohjelma, joka luo uudeksi sen meidän tärähtäneen kuvamme. Sillä lailla uudeksi, että alamme vähitellen heijastamaan ja kuvastamaan sitä, mitä meidän alun perinkin piti luomisessa kuvastaa ja heijastaa. Se, mitä Jeesus on tehnyt ja se sanoma, hyvä sanoma, eli evankeliumi, sen tunteminen ja siihen tarttuminen, sanoma rististä, se saa aikaan sen, että alkaa tällainen uudistuminen. Olen iloinen siitä, että olen saanut viettää tänään aikaa hyvän valokuvausharrastuksen ja reippaiden nuorten parissa. Toivon, että tämä harrastus voisi näiden nuorien elämässä vielä jatkua ja antaa heille ja heidän läheisilleen iloa. Vielä enemmän toivon, että se Jeesukseen Kristukseen, hänen sanomaansa ja siihen, mitä hän elämällään kuvaa ja heijastaa Jumalan hyvän Jumalan rakkaudesta, tähän perehtyminen ja tämä voisi, tämä, en sano enää harrastus, vaan tämä uusi elämä voisi jatkua ja syventyä. Tämän hyvän sanoman kautta sinulla, joka olet tätä hartautta kuunnellut, ja koko ihmiskunnalla on pääsy rakastavan Jumalan yhteyteen. Herra siunatkoon sinua ja varjelkoon sinua. Herra kirkastakoon kasvonsa sinulle ja olkoon sinulle armollinen. Herra kääntäköön kasvonsa sinun puoleesi ja antakoon sinulle rauhan. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Aamen.